Paskareissu 3 lähtee NYT ja nyt. Nyt ollaan Luvialla. Mä tarkoitus päätyä Luvialle. Se on nyt Paskareissu 3, eli 5.7.2008. Nyt tulee meidän paskin reissu ikinä. Jos me niistä ketään puhuu englantia vai? Niin. Tarpeeksi. Sitten vaan Suomen suurlähetystöön. Milloin? Mm-hmm. Milloin? Mitä kertoo? Toivottavasti päättää samaan kuulostelemaan. Suomen voijastosta tuo mulle jo pistosväärin tai mitään. No niin, mutta sä nyt päätät sieltä tänään siinä tapauksessa. Niin. Ei ne voi pitää diabetikkoa sen. No riippuu kuin iso... Tuo asia tässä tulee. Oliko tää niinku suuri juttu? En mä usko, että se ei taas voi olla. Mä edes keittää tietysti rikosohon. Ei sitten. Niin. Mua pelottaa oikeesti vähän. Ei nyt tarvita. Me ei tehdä sillä, että jos joku alkoi nukkua yöä yli, niin muut mennään pihas. Meidän aika koko aikaisesti, mä en osaa mihinkään, sä tiedät sä. Eikä meistä ketään osaa etsiä mitään paikkaa täältä. Ei ole mikään kadun nimeä eikä ole mitään. Voi vittu. Ei ole salasti kannattaa. Oletko sä hommaa tämän, että mulla on aikuttu? Fun and skateboarding and filming some stupid stuff and having fun, but you know, okay. You understand what I mean. Se oli hauskaa, että päästiin vapaaksi. Mut sit kun mä rupesin oikeesti miettimään siinä, kun mä istuin siinä asemalla tälleen, kun mä alkoin oikeesti mielessä hymyilyttää silleen, että mä oon skeitannut alasti, niin kuin mä sanoin, että on vitu tyhmä läppä skeitat alasti, mut mitä sitten? Niin. Mä mietin vaan sitä, että niin mä laskin niin poliisit varmaan niin 3 kertaa. 1, 2, 3, 10 poliisia piti mennä. Se oli ihan vitu sairas, kun mä katsoin silloin, kun mentiin siihen sisään. Eikä siinä joku 5, mikä on ihan vitusti. Mutta ne tuli just katsoa. Ja sit siinä on kaikki. Ne tuli just naureskelemaan, tota, ketä vitu tyhmä siellä olisikin alas. No, sillähän ne just puhuu siinä. Niin. Ja ne yritti mennä sitä vaan sanoa, että täällä on vaarallista lyöaika. Niin. Mutta eikö sä, että mun mielestä tää oli fiksui kytti. Vittu ei, ei puhu tästä asiasta, mun mielestä tää oli kyllä hauska lanta siinä. Tää oli oikeesti, tiiäks sä, ei oo mitään tää reissuun tehty. Mut nyt tää oli reissuun kohokohta, tää on ihan täydellinen. Ilman tätä tää reissu olisi tavallaan taas semmo pitu lölleily. Mun mielestä tää oli aika, tää oli semmonen kruunaava tähän väliin. Tiiäks sä, että ei tästäkään olisi tullut mitään, jos en mä olis ollut alasta. Jonkun tarvii se työ tehdä. Niin. Mulla olisi silti pokkaa vieläkin, mennä tekee flottioille ja alasti miestä. Eipä ollenkaan. Yksi yritys. Yksi yritys. Tulee ykkösellä, mä sanon. Tulee ykkösellä. Pakki, joku parkkista. Tuolla puolella.
tämä nyt katoisesti mennä. Pitäisikö mun puhua jotain? Mennään tien yli tuolta tilaa kun kuuluu. Noni. Oot vähän. Tää on niin. Tää on vaan just. Niko, oot vähän. Jaha. Tää on vaan just niin skarpi mennään tää kuva. Päästiin just poliisiasemalta. alasti skeittaamisen toki hommiin laitoksella. Ollaan Latviassa. Latviassa joo. Nyt löydettiin rennot rappuset. Anteeksi, Liettos joo. Löydettiin rennot rappuset, mistä olisi alasti ideana uusi rottiollia. Kiitos. Ai. Älä jumalauta kuva siihen. Tarttee vielä alasti tänään. Sit tarvii katsoa, ettei oo yhtään ketään missään. Paita tän päällä. Muuten alasti, käykö? Mikä tää päällä? Tää hiattoman paine. Tervi homma. Hei, oot sä noin? Entä siihen? Silleen hollil. No mä otan näistä mukaan, jos lähetän. Ainoastaan kalsarit jalkaa, ei mä ihan vielä. Et sä kyllä kerkeä vittu pistäis kalsarit jalkaa, kun lähetän. Niin miltä se sit näyttää, kun mä pääs hittopoliisi. Mä pidän kalsarit kädessä. Ai, kun sä skeittaat. Niin. Okei, mut nyt mennään. Alastomuus ei oo läinäkään se asia. Tääl reissu näköjään. Oi vittu. Ai vittu muuten, jos pannuttaa. Sattuu ihan vähän taas. Ei oo eka kerta. No ei oo kyllä, eikä varmaan viimeinen. Ota. Jaa, eikö mennä. Tuolla flätin lähetään vittuun vaan. Ei tuot saa vauhti. Ei mitään menoksi. Huomasin vaan kun oli hyppäämässä sillä, että joo, ei mitään okay. Saumaa ottaa vauhti. Oot ne housut, lähetään vittuun. Mennään yli. Kyllä poistaa maasta ennen kuin päästään takaisin, mistä just äsken tultiin. Ei, me ei mennä pois tästä maasta, mennään lähen rajaan. Mun on hakkeli kyllä pakko sanoa, yks juttu. Joo. Sä et ländänny sitä. No, älä vitus. Sä lupasit, että ykkösen sä ländäät. No, sori. Ja sä lupasit alasti. Sulle paita päällä. Anteeksi. Ota pienet sillä. Mä otan ne pienet sit sillä. Sä et ees yrittäny. En. Pakko myöntää. Se oli siinä. Terve. Mä olen tässä Liettoa ja Puolan rajalla. Tästä varmaan ehkä 500 metriä tuohon Puolan rajalle. Ja heti parkkiin tähän. Tuo saa piru hyvin englanti. You speak English? Niin. Okei. How? This? Ei ymmärrä yhtään mitä mä menen. Mä näyttää vihreä chipsipussi. En saa kun saa väärin tupakkaasta. Sit saa kun heilaa tälle. Joo, anna niin. Englanti oli se juttu, mitä se osaa. Niin. Se on aina se ainoastaan se juttu, mitä se hallittaa. Jaaha, ja akku oli se, mitä meillä on tässä kamerassa. En katso sammuttaa se tämmöisen paskajaahallisessa. Jaaha. Niin sammu. Nyt sammu. Koira ei ollut se juttu, mikä sä oot. Hei, pisti. Ota nyt jumalauta, en mä tässä turhaa pidi kättäni. Joo, no ei kattaa vaan. Kolmas päivä paskaa reissu takana. Nyt se on hyvää yötä. Joten hyvää yötä. Vielä rokkomishakriinen tuli polviessa käsi äsken, niin irrolliset päälle. Tuo on varmaan neljäs päivä sitten paskaressu. Jyrki alkamassa. Tuo vittuu alo taas. Kui? Taas Juha. En tiedä mikä, saatana kun joka aamu on Juha. Kumma. Mistä Juha oikein tulee? Mä en silti harmittaa, että meni skeittaa eilen, kun sattuu taas kriikki painaa. Voisin ehkä yhden kerran tehdä tämän reissun, että skede sille selvä. Kyllä. Niin. Ja vitu fiksu lähtee skeittaa, niin jotain. Niin kuin satamassa nyt varmuudet, että mikään ei mene päällä.
Sit voi sattua seuraava joku taas jo aika paljon. Uvoton kakkaa voihin, pulisongit laulavat kuorossa. Ollaan nyt siltä Puolan puolella jo. Sopisiko suudama vakaraa, kun alvianne lentää päivän kakkaan? Tuulehan oli kävi juuston vastellaan. Se piesemme itseni ainoastaan happossa. Tuttuu persäkiliin, saatana. Taisi kaatua eilen uudistaa, että olis siellä lisää haavaa. Ihan jokin tuntuu. Mitä tuli fiilis Puola, niin kuin ensimmäinen fiilis? Kyllä vittu joka paikka. Jaaha, kyllä täällä on niin positiivisen mielen liikenteessä. Mitä sä muuten nilkutat? Shaibaa linssis. Mä kohtaan sun oksennusta. Voi olla. Yeah. Lähetän sulle supaa suukon. Huolen sulle morapuukon. Hieron hipiäsi kuilta salaan. Muistutan etäisesti lahkat. On Juha. Eipä, eipä. Eikä tuu semmoista jotain pientä olevalle nyt, kun tuu saatana kerrankin kunnoa, sit ei tarvis nykiä tällä. Nikaroin meille hetekon, natisevan sellaisen. Siinä voimme rakastella ja sisäelinä pakastella. Me kustastu, me paskastu, me virtsastu, me osastu. Me kustastu, me paskastu, me virtsastu. Huijaa. Ollaanpa muut saa. Vähän matka päässä kanssa kuin station. Mennäs kattomaan saaks ton mitta. Täällä ei nyt ehkä sitä ihan. Niin jo, Juha on ollut kuin komea tänään. Tänään on ollut muuten oikeesti aika paha Juha. Kui sille? En mä tiedä, että siellä juotu just tässä vähän. Ää, nyt huijat. Huijat, huijat. Mitä mun kellot näyttää? Mitä toinen sanoo? Sen verran, että ruokaa aika. Kellot sanoo ruokaa aika. Päivä. Ei syödä tässä. Ei tarvinnut syödä. No kuin hienoa se oli. Vähän nälkä olis ollut nyt. Ei kai. Nälkä oli just semmonen juttu, mitä sulla oli. Nälkä just joku, mitä ei ollut. Mitä kätin onkaan? Mitä hän kätin sai tota? Olen ikällä ja näin tallaa tällä. Ulkonen kattaa ja minä teen pattaa. Jees, morjens. Me saavuttiin nyt Varsavan keskusta. Vihdoin ja melkein viimein. Neljäs päivä. Pienen taistelun. Ihan pikkuriikkinen. Mä niin rakastan tommoseen ryysekseen, kun se täytyy sen. Niin mä olen. Se toimisi ehkä pikkuautoon, mutta sit kun sulla on tämmönen kosoja, mikä ei maanu mihinkään. Tämmönen paljon olis. Hei Hakkeli, mitä kelloa? Ei. Viisi oli ruoka-aika. Okay.
mennään nyt syömään. Siinä on tommonen pieni viihtyisä paikka, missä käytiin safkaamassa. Niin, pari pikku vinkkiä maailmalle matkaajille. On sellainen yksi, että esimerkiksi tuossa ravintolassa oli menu pelkästään puolaksi. Se saattaa hankaloittaa menoa, mutta minä hakkelen sitä puolaa niin kuin me äidit Venäjää. Niin ei mitään hankaluuksia todellakaan. Homma hoitu silleen ihan silleen tiekata. Kyllä. Ja toinen kertoo siitä suoraan, että mitä löytyy. Ja toinen juttu, mikä saattaa tulla ongelmaksi, kun kiertää tämmöisiä maita, kuten niin kuin Eesti, Latvia, Liettua, Puola, Viro. On se, että... ja Viro. Hyvä hakkeli. Ja Viro. Niin, ne saattaa tulla ongelmaksi se, että jengi ei joka paikassa ihan osaa puhua tuota englantia niin hyvin kuin me. Niinpä, silloin kaksi pikku vinkkiä. Eli opetelkaa maitte kielet. Ja. Ja opetelkaa maitte kielet. Ja puhutaan yhtä hyvin puolaa kuin minä. Varsova on niinku vähän niinku siinä nyt nähty ja tehty ja käyty ja nyt jatketaan matkaa vai mitä hakkeli? Joo. Niin, eihän täällä mitään näytettävää ollut. Eli jos te haluatte tän nähdä, niin tulkaa itse katsomaan, koska ei me näytetty teillä täällä mitään. Tarvitaan lähteä vähän ajaa autoon, niin kuin tuossa ollaan muutenkin tänään vähän tehty. Voidaan stoppaa pannetta. Kohti autoa. Se on hyvä kvalitti. Siinä oli Varsova ja nyt me lähdetään kohti etelää. Katsotaan päästäisikö vuorille tänään vai huomenna vai koska vai koska vai koska vai koska vai koska. Jos te haluatte nähdä tästä Varsovasta jotain, niin tulkaa itse tänne, koska ei täällä ole mitään nähtävää. Mitään nähtävää täällä ei ole. Neljäs päivä vietetty ja edettiin nyt sitten tällaiseen paikkaan taksiyöksi. Niin tää alue tosiaan tässä on, mihin me pysättiin tämmöstä rekkaparkkia, niin kuin varmaan näkyy. Neljäs päivä reissuu siihen, mä rupeen nyt nukkumaan. Ei, ei pauvaa persyä. Ei kun ei. Pauvaa jos persyä ei ole.